Hild DG150 hioma lattia tai betonihiomakoneen kumien vaihto, eli näitten täällä on tämmönen tiivistä kumi, mikä sitten kuluu tässä, kun sitä tietysti kun lattia vasta hinkataan, niin se kumi siitä niin kuin lyhenee. Niin kuin tässäkin on nyt, mulla on tää normaali SPX-terä tässä, yleisterä, niin se pääsee tuolta puhaltaa jo välistä sitä betonipölyä. Vaikka tää on tää säätö tässä koneessa nyt jo ihan, jos on toi vipu, niin tätä ei tän lähemmäksi saa enää. Toiseen suuntaan se kyllä menee. Että se olisi hyvä, kun se olisi hyvä, kun se olisi ihan kiinni siinä, niin lattian pinnassa tää on samalla tasalla tän kumiheltankaan, mutta nythän se ei ole, kun se on niin kulunut tuolla, mulla on tällainen ohuempi terä, niin mikä jo näin loppu tää betoni kautta kiviterä, niin se on kuluttanut ton kauluksen sitten nyt ihan loppuun. Ja se ei ole hyvä se, kun hioo, niin se ei jaksa imeä sitä sieltä pois, sitä pölyä. Niin mulla on tässä nyt sitten, mä ostin 2 paria näitä kumikauluksia uusia ja nyt mä sitten laitan en ole ennen laittanut, tai vaihtanut, mutta nyt sitten ajattelin ne vaihtaa, niin katsotaan miten tämä niin kuin käytännössä. Taas terä ensin pois tuolta. Tää aukeaa aina pyörimissuuntaan, niin kuin jokaisessa sähkölaitteessa, missä on terä, niin aukaisumutteri pyörii aina terän pyörimissuuntaan. Noin. Sitten nämä pitäisi saada pois täältä. Ja tässä on näköjään tämmönen metallipanta. Ja mä sen verran sitä jo vähän tutkin, että täällä on tällaiset klipsit. Ja se voisi olla, että se lähtisi ihan tollasella ruumeissillä toi lipsi tuolta auki. Tällaisella. Koitellaan. En ole ihan täysin varma, mutta luulisin ainakin. Noin. Mutta se ei jää. Pitäisi olla 2 kättä nyt. Joo, eli jatketaan taas. Mä sain vähän auki klipsiä tuon ruumeisselillä ja sitten pienempi. Tai no, jääkö tolleen. Otetaan toi toinen. Toinen klipsi kanssa. Niin tonne ja sitten käännetään tolleen. Noin. Kuuluu sellainen naksaus. Ja nyt kun mulla olisi 2 kättä, niin mä saisin ton hyvin tosta pois. Eihän mulla ole. Saisinkohan se jotenkin kädellä tosta. Pitäis hommata joku toisen tyyppi. No toi meni takas paikalleen tuolla toisella puolella. No niin, nyt sekin on irti. Ja tuo toinen meni paikalleen. Montas näitä täällä on? Tuolla on 1 vielä. Tuolla. No niin. Nythän se nähtä, mä saan sen 3:nnenkin tuolta pois. Niin. Noin. Noin se lähti. Hyvä. Tää lähtee täältä. Tää lähtee täältä ihan nostamalla. Noin. Siinä on vanha ja siinä on uusi.
ton verran on eroa korkeudessa. Tää on aikamoista kulutustavaraa tää tiiviste. Näin paljon on. Melkein sentin kulunut toi vanha. Sitten tietysti tossa on sama juttu. Toi pitää vielä irrottaa, mutta mites toi on kiinni? Siinä ei ole metallilipsiä tossa. Se on tuolta. Se on pakko olla tuolta kiinni toi. Sitä pitää niinku noin. Tuolta kun mä sen sain kammettu, siinä on tommonen noin. Se pitää painaa ruumeesseli tuolta. Toi. Ja sit se lähtee. Noin. Tollanen ero on näissäkin. Tää on siis tää kääntyvä pölysuoja. Tästä pystyy niinku kaikki ketkä tätä on käyttänyt, niin varmaan tietää mikä sen tarkoitus on. Eli tosta kun kääntää, niin sen saa sen siis tästä kun pitää kiinni, se paljastuu tuolta noin. Saa seinän vieret hiottua tuolta. Joo. Toi kohta. Onpas tää taas hankala. Noin. Sitten uudet tilalle. Niin laitetaan ensin tää, kun otettiin viimeksi se pois. Tää menee varmaan tänne tohon reikään ja tohon reikään. Se menee varmaan ihan painamalla. Taas yhdellä kädellä taiteella. Se napsahti sinne. Ja sitten napsahti tonne. Se on siinä. Se oli helppo laittaa. Se oli tosi helppo laittaa. Sitten tää toinen, isompi. Tää tonne paikalleen ensin, noin. Nyt se on siellä paikallaan. Sitten, olisiko tää pitänyt laittaa ensin? Vai meneekö tää vielä tähän päälle, tää panta? Kyllä kai se menee. Tuon näkee noin pitää mennä tuonne koloihin. Tuolta tonne. Noin. Tuolta. Moi. Siinä on apuri. Ja toi. Tää on kyllä. Tää on yläkädellä todella vaikea. Tai no, ei tää nyt ihan mahdoton. Vielä vasemmin. Otas varrella oikein. Se on muuten mennyt, mutta tää yksi kohta. Otas vähän tonne päin sitä.
Nyt on pakko ottaa kyllä 2 kädellä, ei tää muuten onnistu. No niin, menihän se. Vihdoinkin. Sitä joutui laittaa tonne väliin pienen ruuvimesseli ja sitten tällä painaa se, niin se loksahti tonne paikalleen. Nyt käännetään ympäri, katsotaan, että tossa ei ole vielä paikallaan. Noin, nyt sekin loksahti. Toi on. Ja sitten se yksi, mitä mä äsken laitoin. Sekin on siellä. Eli se oli siinä. Ei se sen vaikeampi homma. 2 kädellä onnistuu varmaan puolet nopeammin. Mutta ihan tälleen kylmiltään niin ihan kelpo suoritus 1 kädellä. Eli jos tämän pystyy tekemään vasemmalla kädellä näin helposti, niin kyllä on helppo. Kun sitten 2 kädellä se on vielä nopea. Tähän riittää, tähän kiristykseen riittää. Se on kyllä avaimen kolo, mutta mä kiristän tämän aina käsillä. Se ei sen enempää tarvitse, se pysyy siinä. Se kiristyy siinä, kun se pyörimissuuntaan kiristyy toi kone on käynnissä. Ja nyt sitten pistetään tää ihan alas. Mä otan puhelimen tohon, jos se pysyisi vähän pystyssä silleen. Noin. Ja sitten toi on auki. Ihan ala-asentoon. Noin. Ala-asennossa toi. Oho. Ala-asennossa toi. Niin ei näy terää enää täältä. Terä on tuolla piilossa hienosti. Eli nyt kun hioo, niin ei tule välistä betonipölyä. Terä on tuolla pystyy jopa nostaa tätä terässä, tai pitääkin nostaa, että terä asuu lattiaan. Sitten kun se kuluu se kumi, niin sitten pystyy laskemaan vähän. Nyt se on hyvä. Tollanen homma oli tuo Hiltin DG150 betonihiomakoneen pölytiivisteen vaihto. Tää hintahan on alle 20 tiiviste. Olisiko se ollut 18 € vai 16? Niin mä tilasin näitä 2, koska siinä oli rahti 18 €. Se oli aika kallis se kuljetus. Niin saman tien tilasin 2, koska mulla näitä menee, kun mä hion näitä lattioita, niin näitä kyllä kuluu. Ei tää ainoa hiomakone on, mutta on semmonen perushiomakone, että jos ei ole mitään muuta, jotain muuta hajoaa tai terät loppu, niin tällä pystyy hioa kyllä. Tällä pystyy hioa periaatteessa tää riittää ainoaksi koneeksi, että jos selkä kestää hioa silleen polvillaan, niin on kyllä paras kone lattiahionta. Siis mattoliimoja, jos oli muovimatto liimattu, niin siihen hommaa. Tai sitten muuten vaan betonin hiontaa, niin on kyllä ihan ehdoton kone. 150 millinen tuo laikka, ja eikä mitään ihan järin kalliita nämä laikat. Ei ole niin kuin Festossa on, että reilusti yli 400 maksaa 150 millinen Feston laikka. Tää on joku parisata, että saa 100 torilla näitä aika paljon myynnistä, että Universal laikkaa varsinkin. Tää käy ihan mattoliimojen hiontaa tääkin. Ja yleiseen betonin hiontaa käy. Hyvä vekoti. Semmonen esittely.